Best of 3 oikeesti, siinä on niinku se... Siinä niinku yllättämisen chanssi on oikeesti yllättävän suuri. Se on iso. Se on se eka matsi, on niin helkkari tärkeä. Niin, mut Best of 5 taas, niin... Siis kun sehän siinä onkin, Best of 3, jos sä... Jos joku, se joka on niinku underdogi, voittaa se ekan matsi, niin sit silloin mahku voittaa sen omalla kauttaan. Niin. Se siinä on niinku... Niinpä. Bändi käy tästä pelasta riippuu tekemänsä. Niin. Tää vahvasti saanut sen. Matala kenttä. Tämähän on aika hyvä matsappi Samuksen. Nuppihan voittaa aina kaikki. Se pelaa aina niinku. Eka on seikki. Eka on seikki, jos palaat ylemmän samasta. Oulu takaa. Maalistus päin. Himas. Niin olisi bobling sallittu. Totta kai. Ei sitä missään kielletty pitkään aikaa. Ei sitä ole missään kielletty. Siis se on ihan naurettavaa sitä kielletty. Koska mun mielestä niinku... Miksi? Sitten pitäisi joku... Mä en muista semmonenkin kieltä, että parkolla ei saa tehdä yli 50 pistin kontoa. Mut muistin, kun Pajuala ketjus näistä mästilöintistä bowlingista, että se pitäisi sallia. Eikö mikä? Niin. Sitten siitä on mulle heitteli vaan, kun täällä poisti se akku, mitä se ei tule. Naposia
lähti muuten rannalle. Eka vai tolla matsi vaan? Eka. Nona räjähti kyllä Bayeri. Apple. No, panen bestille plus yhdessä sit uudelleen. Kumpi avoit? Tukani vai Fliin? Haastaa. Mä olin tuon batterin viereen, ja sitten no oli siinä ehkä asteen lämpimämpi. Kun se batteri oli ihan saakelin kylmä. Kyllä, keksä oli ihan täynnä. No niin, mutta ei, se oli vaan kylmä. Mä olin vähän tää hemmettä ja rupesin käyntä niitä ramiskuikkeleita sitten siinä, että mitä sitten hemmettä. Oli ihan hiki. Joo. Tässä on kyllä aika jonoa. Pelataan sitten. Meidän voittaa, vaan näiden voittaa. Se on niin monta se, että jos sinä Saska pelaat, niin sitten Solo ja Vilu, minä tukaan, niin sitten vielä. Siinä on se, että ei ole kiire. Ei voittanut sitä sun puuleja, niin sen takia tarvittiin kuin periaatteekaan. Se oli vahinko. Ei pärjää. Siis se voi kuitenkin luota ihan reihdistä se Solo vaan. Sulla on teidän puolesta? Ei, mutta siis kun raketin tuota kokalaraudella.